tervehdys täältä todella kauniilta Palilta. Lämmintä on riittänyt. Olen Birgit Riikonen Suomesta ja olen seniorialuejohtaja. Ja tässä mun vieressä on meidän johtava aluejohtaja Marketta Hakkarainen ja kansallinen aluejohtaja Sirpa Mäkitalo. Meillä on ollut mahtava viikko täällä takana, elämyksiä ja kokemuksia, ja nyt ne päättyvät tähän todella hienoon juhlaan, jossa on upeata nähdä, kuinka kansainvälisellä tasolla Oriflame toimii. Täällä tutustuu ja keskustelee erilaisten ihmisten kanssa, eli koko viikko on ollut täynnä mahtavia kokemuksia. Kiitoksia ja vielä lämpimät terveiset täältä Balilta. Hei Suomen oriflameläiset! Rakkelille paljon terveisiä ja kiitoksia. Ja Suomen oriflameläiset, nyt tsemppiä tänne koko joukko seuraavaksi. Terveisiä Sirpa, Birgit ja Marketta. Terveisiä koko sukupuulle ja kiitos mahtavasta työstä. Terveisiä myös perheelle. Kiitos.